kyllä ne vähän arkailee aina vieraita ihmisiä. Täältä näkee jalat. Niin. Näyttää vähän siltä, että niillä on terävät. Tule muuta. On, niillä terävät kynnet. Joo. Eikä tuota käteen. Nyt saa kyllä koko yhtä pehmeä. Pidä hyvin, ettei se karkaa. Jos se pyristelee, niin voit sitten vähän puristaa, mutta... Jossain puolen oli paikka. Joo, jossain loppupuolella, koska mä olin silloin kiekkoli merkki. Helloi. Sitten sä voit mennä vaikka istumaan tuohon katoon ja pistää syliin sen ja sitten tuohon vaikka tuohon. Ole hyvä. Ei mene minnekään. Niin. Katso tuolla, tipu tuolla. Silloin kun sulla sylissä. Joo, niin ne yrittää lähteä.